vähän haetaan linjaa tosta. Siitä lähti tosiaan toi ketju niin kuin takarattaasta ja sitten myös tuolta eturattaasta tuolta irtos. Täytyy vähän tutkia, että hajosko sieltä jotain, että minkä takia ne tolleen lens vai oliko ne ihan normisti vaan löystynyt. Ainakin toi takaratas on tuossa vähän... Takaratas on ainakin vähän väljästi kiinni ja tuota tästä huomaankin, että taka-akseli on vielä vähän kierrossa. Yksi talven kauniimmista päivistä tähän mennessä siellä ulkona, niin olisi ihan kiva, että pääsees jonkin verran ajamaan.